Pystytkö sä ottaa askeleen taaksepäin tarjouksen sitä edelleen? Noin, hyvä! Yes. Ja noista nyt sitten, vau, taitavaa! Nyt sun ei tarvi aina mennä käden kanssa, voit heittää sen namin. Joo. Hyvä, just noin se ei ollut sen. Yes! Se oli oikein jo. Se oli sinne päin. Tavallaan kun sä vaikeutit... Okei, mutta kun siinä on se, että sä vaikeutit sitä niinku taaksepäin, joo, niin silloin voi se muu kriteeri tulla vähän alemmas. Hyvä. Hyvä, joo. Sitten yksi semmonen, minkä mä huomasin, mä nyt puhun sulle, mutta samalla kaikille muillekin, että kun sitä on tokoon reenannut, niin sitten se mun koira ainakin oppi sen niin, että se tekee sen hienosti, jos mä katson sitä, kun tokosta se olisi niin. Niin siinä on sitä aika paljon tekemistä, päästään tähän asentoon tarjolla sanoa juttua. Eli kun, jos niille, jotka ottaa tämän roikkujen akrobaattitempun, sirkustempun kotiläksyksi, niin mitä aikaisemmassa vaiheessa rupeatte muuttaa omaa sijoittumissuhteessa siihen koiraan, niin sen parempi. On se vaikeeta! Jes! Nyt se kyllä ihan uskoo, että me palkkaat sitä tuosta moista. Joo. Et tavallaan se kohta, missä sä voisit joku, sä otat sivuetään.